Minkä ikäinen olitte, kun sota alkoi? Sota alkoi, niin talvisota, mä olin 2-vuotias. Kun isäni jäi Taipaleen joen Trenttilään. Hän ei muuta koskaan löytänyt, mutta hän ottavat huolella. Ja sen jälkeen minulla on ensimmäiset muistikot sodasta. On tuota, minulla oli 43, minulla oli jotain 5-vuotias. Sitten se Ruotsin lähtö, niin minulla oli 6-vuotias. Eli siinä on se sellainen historia. Ja muistin alkaa pelata. Itse rupeutti sitten aloitan tätä muistelua joskus, niin kyllä minä tuommoinen 5-6-vuotias pitää olla, että muistaa näitä tapahtumia. Eli 2-vuotias kun sota alkoi. Mitä tuntemuksia sodan alkaminen herätti teissä? Sota, mä saan puhua nyt vuodesta 1943-1944. Se oli läsnä joka päivä siis siellä Imatran alueella. Ja nimenomaan 44 pommituksista. Ja se mikä on jäänyt kirkkaana mieleen. Ja kun DC-3 lentää tai vastaavan tyyppinen lentokone lentää yli yöllä, kun herää siihen. Sen takia, että se ääni tarkoitti sitä, että viltti kainalo on ulos. Ja tästä tuli tämmöinen sen ikäiselle kasvo ihan normaali reaktio ja käyttäytymistapa. Pitää muistaa, että se istuu syvällä kyllä kaikilla kokemukset. Se toinen kokemus, sotakokemus on se, että kun äiti piti vielä minun junan, niin hän ei jaksanut henkisesti. Ei todennäköisesti pystynyt. Sattumalta oli mun nuorin enoni, eli äidin nuori veli. Oli saanut lomaa, kun mummo oli kuollut just vähän aikaisemmin. Niin saanut lomaa jostain Juustilan paikalla Karjalan kannakselta. Ja hän kantoi minun junaa, tai auttoi. Konepistoli selässä vikainen ja se tiedätkö, mikä on ollut Jani terävin muisto, on se, että haisi. Hän haisi niin pahalla kuin olla ja voi. Hikinen, likainen, kaikki nämä yhdisty siihen ja se on yksi sodan muisto. Kun lähditte Ruotsiin sotalapseksi, minkälainen lähdön hetki oli? Se oli, musta se, ei se nyt kaos ollut, mutta se oli Imatran virasojan asema. Virasojan asemalta ja se oli pitkä juna. Eikä, meitä oli paljon siinä. Itku. Lasten itkua, siellä oli pienempiä lapsia tietysti ja vanhemmat lapset, jotka ymmärsivät, mistä on kysymys. Vanhemmat oli ehkä 10-12-vuotiaita. Ja kun katsotti kartasta ja muistat sen hyvin, kun lähtee sieltä länteen, niin ensimmäisenä on Mansikkalan sillan valta ja siitä vuoksi menee siitä auto. Se itku loppui kuin seinään. Juna meni hitaasti tämän rautatiesillan yli ja se valtava meistä iso vuoksi oli tuolla. Niin osoittaako se lapsen muistin lyhyttä tai mitään, mutta tämä joen vuoksen ylitystäkin sen, että se rauhoittui ihan selvästi se juna. Se on niin kuin muisto. Ja sitten sulle kerroin tästä. Ennen Kouvolaa meitä ajettiin metsään hirvittävällä kiirolla pois junasta ja jälkeenpäin on myös selvinnyt, että venäläiset pommitti silloin Kouvolan ratapihan. Ja sen takia se juna pysäytettiin. Ja jos teillä joskus
mahdollisuus, niin katsokaa mitä Simolassa tapahtui samaan aikaan. Me pelastettiin siitä. Meitä ei nähty ja havaittu tai muuta ollenkaan. Sen jälkeen ensin seuraava muisto on sitä Haparannasta Ruotsista. Kauanko se juna on mennyt sitten? Varmasti 3-4 päivää vähintään, koska sotilaskuljetukset on löytynyt sieltä. Nämä on niitä tunteita, mitä on jäänyt. Mikä on paras muisto näissä talvisivuosia? Minun täytyy vähän tätä taustaa. Mulla ei katkenut koskaan yhteydessä. Jos on paikka, jossa Knechtatorikat, Axel Forssen nimiä, niin mä omistan sen pelaajan. 1600-luvulla osattiin antaa sotilaille parhaat maat, suota ja kiveä. Ja sillä torpalla ei kukaan koskaan ole rikastunut, mutta se, että nämä yhteydet säilyivät koko ajan. Nämä sotavanhemmat kävi Suomessa 40-luvulla ja ihmettelemässä tätä Suomea. Ja mä olin joka toinen kesä Suomessa, joka toinen kesä Ruotsissa. Paitsi lukiossa, jossa olin sitten kaksi kesää peräjälkeen. Mulla on edelleen siellä lähin naapuri on mun luokkakaveri. Ja tyttäreni omistaa tällä hetkellä sen. Mä en omista enää, mutta tyttäreni omistaa sen paikan. Entä onko jäänyt mitään huonoa muistoa? Anteeksi. Onko jäänyt mitään huonoa muistoa vielä? Tässä mun muistikuvat poikkeaa nyt jo tästä realiteetteihin sillä tavalla, että me toi se. Ja noin 10% elämä on mennyt enemmän tai vähemmän huonosti. Ja on olemassa kirjallisuutta tämän verran suuren piirtein tästä ajasta, niin se ei poikkea näiden sotalaisten menestyselämässä, ei poikkea normaaliotoksista täällä Suomessa. Eli yhtä paljon. Paljon alkoholistia tulee normaalisti kuin sotalapsista tai sotaorvoista. Tämä pitää muistaa. Ja on ollut sotalapsia, jotka ovat joutuneet väärään paikkaan ja väärään hetkellä. Heitä on kohdeltu todella huonosti. Mutta meitä tuli 7 tähän pieneen ruotsalaiseen yhteisöön. Pieneen kuntaan, jossa oli muistaakseni 900 asukasta siellä. Mä olen ainoa, joka on lähtenyt pois sieltä. Kaikki muut on jäänyt sinne. Pojat on perinnyt yleensä ne pientilat, missä heillä oli. Ja tytöt kasvoivat ja meni naimisiin. Mutta keneltäkään ei ole katkenut yhteistä Suomeen. Olen käynyt Suomessa ja lamentettu siellä. Mulla ei ole koskaan ollut siellä Jävla Finne-ongelmia. On päinvastoin. Se johtui ehkä siitä, että se oli maayhteisö, jossa heti jouduttiin niin sulattumaan siihen jollain tavalla. Ja meidät vastaanottaneet pariskunnat, niin pääosa niistä oli lapsettomia pariskunnat. Kaupunkiolosuhteissa on vähän erilaista kouluja. Sitten ne, jotka joutuu lastenkoteihin, ne on sitten vähän eri asia. Kielen oppiminen oli yksi tämmöinen, kun ne ei oikein ymmärrä toisiaan. Milloin palasitte takaisin Suomeen? Äitini tuli perässä sinne heti, kun sai passin. 45 huhtikuussa. Mä en pystynyt puhumaan hänen kanssaan enää suomeksi. Mä ymmärsin kaikki, mitä hän sanoi, mutta mä en pystynyt vastaamaan sinne.
Ja no, otin noin vuosi, yli vuosi siellä. Mä kävin ensimmäisen luokan kansakoulua ja sitten äitini sanoi, että hän ei ruotsalaisten piiaksi tänne jää. Ja lähdettiin takaisin Suomeen. Hän oli konttoristi ammatiltaan kassakoulutettu. Elikkä yli, reilusti yli 2 vuotta oli. Melkein 3 vuotta ensimmäisen luokan. Vuosi oli 47. Kun sitten tultiin takaisin Suomeen, mä sanoin, että enemmän vaikeuksia oli täällä Suomessa kuin Ruotsissa. Ummikkona kansakoulun toiselle luokille. Mut pistettiin serkkuni viereen, serkkutyttöni viereen. Ja aina sanoi aina, että toi on kynää ja toi on sitä ja toi on sitä. Tiedätkö, mikä hyöty siitä oli? Sanoi, aina oppi ruotsia samalla, kun minä opin suomea. Se on aika kamala tunne, kun ei ymmärrä, mitä tahansa sanoo. Ei ole. Ja sitten lähdettiin uudestaan. Tämä liittyy Valpoon täällä. En tiedä, onko se... Oli ongelmia ilmatilla nimenomaan. Se oli paperitehtaan tuhopoltto ja tämä liittyy lähimmäisiin. Kuitenkin niin, Valpon poliisit kävi hakemassa äitiäni. Hän oli käyttänyt kieltä, joka ei sopinut sen ajan poliittiseen ilmastoon. Meillä oli passi edelleen voimassa, niin surkki saa viikolla lähdettiin Helsingistä kohti Tukkoon maailmasta. Hän kävi 3. vuonna kansakoulussa. Sitten vaikutti vasta alkuun. Pyrkii oppikoulun. Tää oli. Elikkä mä olin alta 10 silloin. Mä edestin sinne. Paikanvaihto. Menetitkö läheisiä sodassa? Anteeksi? Menetitkö läheisiä sodassa? Isä. Isä ei taipaleen joilla. Henrikin kirja on mulla edelleen, jossa hän kirjoittaa, että lähetin Kilpisen viemään untuvikkoja etulinjaan 23. päivä helmikuuta 40. Taipaleen terveyttä. Hän oli konekiväriryhmän johtaja. Untuvikot tarkoitti suoria 18-19-vuotiaita, jotka oli kutsuttu palvelukseen. Ne, jotka oli jäänyt henkiin Muolaan suunnalta, niin ne lähetettiin koulutuskeskukseen ja perustettiin uusi rytmi, johon otettiin näitä untikykkyä. Tehtiin sillä tavalla, että konekiväjen ryhmässä oli puolet näitä vanhoja veteraaneja ja puolet tuli näitä suunnitelmia. Täysosuma konekiväjypäsäkkeessä. Tätä ei koskaan löydy. Tukiko yhteiskunta sotaorpoja jollakin tavalla sodan jälkeen? Äitihän sai koko ajan leskeneläkkeen. Se, että hän meni uudestaan naimisiin 50-luvun puolustuvälissä, niin se oli hänen ratkaisunsa. Mutta tämä mun esimerkiksi, kun mä olin oppikoulussa, niin mulle maksettiin ylioppilastutkintoon saakka tämmöinen koulutuki. Tosin ei mun nimellä koskaan tullut, mutta maksettiin äidilleni. Ja ei se mikään iso ollut, mutta se oli kuitenkin muodollinen. Ja se katkesi sitten yhdessä välissä vuoden ajaksi. Se johtui siitä, että siellä oli joku nerokas onnistunut kavaltamaan nämä rahat. Mutta sen jälkeen, kun tämä oli selvitetty, niin se jatkuisi. Eli mä olen saanut siitä lähtien. Kansakoulusta ei jäänyt mitään, koska se oli jokaisella. Sitten kun sä menit oppikouluun, niin mä en ole ihan varma, alkoiko se välittömästi vai alkoiko se vasta lukiossa. Tätä mä en ole selvittänyt itselleni. Eikä
eikä äitini papereista mitään sellaista löyty vaan tämä, että lukiossa on saanut tukea sillä tavalla. Että yhteiskunta ei kyllä unohtanut siinä mielessä. Pitikö se anoa erikseen vai tuliko se automaattisesti sitä tietoa? Ja hyvän yleiskuvan siihen, mitä tämä miljoona on. Mutta kun mietitte, että 70 000 oli sotalaisuus Ruotsissa, ja se on melkoinen otus. Ja sota-arvoja niin vielä suurempi määrä. Pitää muistaa myöskin, että sota-arvous tarkoitti sitä, että tuolla maaseudulla maatila jäi naista hoitoon. Aika usein isäntä ja joku pojista kaatui rintamalla ja naiset ylläpiti tätä yhteiskuntaa siihen. Tämä on erittäin tärkeä muistaa, että kaikki ei ole ollut niin helppoa kuin sotan. Millaisissa oloissa elitte sodan jälkeen? Mulla ei oikeastaan mitään, sanotaan Imatralla. Se oli lähellä rajaa. Niin, silloin kun tultiin Ruotsista pois, 1947, niin se oli poliittisesti aika levotonta aluetta. Se oli teollisuusalue, että Suomen suurimmat paperitehtaat, kartonkitehtaat ja ensin oli menetetty, se raja oli vedetty tosta noin. Sai käydä ihailemassa niitä savupippuja niin kuin tänäkin. Imatralla menen, siellähän mennäkin. Ja tämä aiheutti yhteiskunnallista puolusta. Ja se, minkä teidän olisi aika hyvä muistaa ja ottaa esille, jos esitetty tätä, niin oli se, että Tainjankosken kansakoulu, kerrottu Aleksis Kivän koulu tuolla kaupungissa, oli rakennettu samoihin aikoihin, joskus 30-luvun lopussa, funkistyylisiä kouluja ja niin edespäin. Me käytiin 3 vuodessa koulussa. Minkä takia? Sen takia, että luovutetulta alueelta niin oli, totta kai se oli helpointa tällä tänne siihen, heti kun uuden rajan yli oli päästy. Niin tällä siihen ja oli erittäin suuri pula asunnoista. Ja sitten oli pula koulutiloista. Me käytiin 3 vuodessa. Ja silloin kun olin toisella luokalla ja 3 luokalla, niin toisella luokalla me oltiin etuoikoisesti sillä tavalla, että me oltiin vielä pikkulapsia, niin me saatiin käydä se normaali aamuvuoden jostain 8 jonnekin. No, sitten ne vanhemmat, niin ne tuli 3 aikaa iltapäivällä kouluun ja olivat sitten pitkälle iltaan siellä. Töitä oli vanhemmilla, siis mitään työttömyyttä ei ollut. Miten sotalapsena oleminen on vaikuttanut teidän myöhempään? Ainakin se, että minulla on 2 kotimieltä. Toinen oli se, että mielenkiinto Ruotsin ja Ruotsin politiikkaa ja muu, niin se on säilynyt